Kaisan kelkka on tänään parkkeerannut itsensä hyvinkin idylliseen paikkaan tänne Turun saaristoon Paraisille, jossa sijaitsee Tuffan puulelujen puusavotta. Olen päässyt tutustumaan nyt Tuffaan ja hänen näihin aivan idyllisiin puuleluihin, joita hän tekee täällä sukutilallaan tässä rakennuksessa, jossa hän juuri tälläkin hetkellä on maalailemassa puuleluja. Tämä tosiaan on hänen oma sukutilansa, jossa on aikaisemmin tässä rakennuksessa ollut lehmiä ja hevonen. Eli hän on täällä myös lapsuutensa viettänyt ja nyt tämä miljöö on muuttunut tällaiseksi käsityöverstaaksi. Tulemme myös tähän navettarakennukseen tutustumaan tai pääsemään sisälle tämän haastattelun aikana, mutta mennäänpäs nyt ensin jututtamaan Tuffaa. Eli kyseessä on tosiaan Turolf Cederlöf, Paraisilta kotoisin oleva Tuffa, tuttavallisemmin sanottu, jonka Tuffan puulelut.fi-sivulta löytyy paljon tietoa ja malleja hänen tekemistään puuleluista. Terve Tuffa! Isa. Mitä kuuluu? Kiitos, ihan hyvä. Sinulla on täällä projekti juuri meneillään. Tässä on niin kuin valmistautuu joulumarkkinoita varten. Jaha, siinä on helikopteri vai? Helikopteri tässä, erilaisia malleja tässä. Kyllä. Onko tämä helikopteri suosittu tuote? On se aika suosittu, että mä oon tehnyt nyt 10 nyt joulumarkkinoita varten. Niin, tässä tosiaan menemme lokakuun loppua ja joulumarkkinat ovat tuloillaan, mutta kerrotko ensin hieman, että miten tämä sinun puutyöverstas sai alkunsa? No oikeastaan, kun jäin eläkkeelle tuossa, onko se nyt 15 vuotta sitten suurin piirtein, niin aloin miettimään, että jotain ajankulua tarvitsisi olla. Ennen olin tehnyt soitohommia, mutta se oli aika raskasta tuommoista sekä ikäilu viikonloppuisia. Sitten tuli mieleen, että no se alkoi oikeastaan autotalliovi oli rikki tai piti uusia. Sitten mä ajattelin, että kysyin vähän hintaa siitä, että ei hetkinen, se on noin kallis, mä ostan vähän koneita. Ja no sitten tuli lastenlapset just siinä iässä, että mä tein heille jotain pieniä leluja ja joku kuorma-auto. Siitä se vähän alkoi ja sitten yksi tuommoinen tuttava lehtitoimittaja, kun Oulun direktössä on töissä. Mä kysyin häneltä, voiko hän kuvaamaan mun tuotteet? Hän sanoi, että kyllähän voi tulla kuvaamaan, jos hän saa tehdä juttu tästä hommasta lehdessä. Mä sanoin, totta kai saa tehdä. Ja siitä se niin oikein otti vauhti sitten. Tuli tilauksia. No ketkä sitä ensimmäisenä tilasivat sitten? Ihan tuntemattomat ihmiset? Joo. Ja sitten oli semmoinen järjestö kuin Bundbirschen, maalaispirssi Parasilla. Kun ne sanoivat, ne on ilmoittanut sua, että sä tulet markkinoilla myymään. Mä en ikinä tule seisomaan missään markkinoilla myymään. No, mentiin kuitenkin ja se oli todella hauska homma tavata ihmisiä. Ja sitten tuli niin paljon kiitoksia. Sitten kun ihmiset näkee nämä lelut, niin ne on niin kuin iloisia jostain syystä. Ne tykkää katsoa näitä leluja. Se on aina iloinen ilme. Se on todella kiva. Niin, mikä sinun lelujesi salaisuus on? Minulla on ehkä tietynlainen ajatus, miksi ne kiehtovat ihmisiä, mutta mitä itse ajattelet? Joo. Sanotaan niin kuin mun ikä ihmiset ainakin tunnistaa omaa lapsuuden jonkun verran varmaan. Monella oli silloin puolella. No nyt, niin kuin jotkut asiakkaat, kun ne kokeilevat tätä puolelua, niin ne sanovat, että tämä on ihan kuin tämä olisi pehmeä. Että puu olisi pehmeä. Vaikka se on loppujen lopuksi, se on kova. Mutta kun ne silitää sitä, että tämä on ihan pehmeä. Ja mä en tiedä, mistä semmoinen ajatus tulee. Niin oikeastaan. Niin tässä tulee väkisinkin mieleen, että puu tosiaan on kovaa ainetta, mutta onko se fiilis, mikä siinä lelussa on? Joo. Ja nyt kun muovi on ollut vähän, ei ollut niin hyvin mainostettu viime aikoina, että puulelut on kyllä noussut
toisaalta sinun tekemäsi lelut ovat myös hyvin sellaisia sympaattisia ja niin kuin sanot, tuovat mieleen vanhan ajan. Eli niissä on sellainen tyyli, joka sanoisinko ainakin omasta mielestäni voisi sanoa, että ehkä semmoista aidompaa ja lämpimämpää tunnelmaa leluista on vaikea löytää kuin sinun leluissasi on. Sitten ne on värikäitä, että lapset haluaa värikäitä. Sen mä oon huomannut. Ja sitten sanotaan nämä perusvärit tänä päivänä saa olla mikä tahansa niin kuin mielipide vanhemmin, mutta kyllä se punainen on tytöllä tai roosa ja pojat tykkää sinisestä. Se tahtoo olla niin, vaikka ei saisi olla niitä. Mutta jotenkin se vaan joo. Joo. Mikä leluistasi on sellainen suosituin? No sanotaan, pikkulelusta on Norsu ja sitten on pieni auto. Sitten on nämä isommat lelut, on sitten Föri Turussa ja sitten on Saaristossa, on niin kuin saaristolaislautta. Mä niin kulken Paristen ja Nauvon välillä ja Finnfärislautta sanotaan, jos mainitset vaan Finnfärissä. No niin, eli täällä tosiaan saaristossa olemme ja nykyään pääsee tänne sinun verstaallesi ihan teitä pitkin, mutta joo. Miten se oli silloin sinun lapsuudessasi, kun täällä asui? Oli vaan vene, soutovene oli. Sen kanssa liikuttit ja sitten talvella oli hevonen ja reki perässä, että kyllä oli aika kova aika. Hyvin erilaista elämää. Joo. Saatiin täällä siltaa 65 tänne. Se helpotti elämää varmasti. Joo. No tosiaan kerroit tuossa, että sinun valikoimiisi kuuluu myös hyvin tällaisia turkulaisia tai Turun saaristolaisia asioita, kuten föri, eli ei turkulaisille tiedoksi, että kyseessä on Aurajoen yli monta kymmentä tai en tiedä vaikka 100 kertaa päivässä menevä lautta. Ja se on suosittu siis turkulaisten keskuudessa. Joo, kyllä. Joo. No, mistä saat ideat näihin kaikkiin? No, först mä sain idean siltä, vaikka mulla oli se saaristolaislautta markkinoilla. Sitten joku turkulainen oltiin Hansas vissiin, mä luulen silloin, että eikö sä vois tehdä föri kanssa? Mä ajattelin, niin, ehkä vois kokeilla. Ja sitten mä kokeilin ja eka versio siitä ei tullut mitään, että mä aloitan se pois varmaan puoli vuotta. Ja sitten mä ajattelin, että jos mä kuitenkin tekisin vähän niin kuin, se ei saa olla liian monimutkaista. Se pystyy tekemään. Sitten mä tein joku 50 eka joulumarkkinointi, kaikki meni. Ja nyt kun kysytään koko ajan, se on semmoinen kun menee. Saa koko ajan tehdä. Oho, meneekö se lapsille vai aikuisille? Molemmille. Aika usein aikuisille. Niin. Sitten monet turkulaiset sanovat, heillä on tamperelaisia kavereita. Mä ostan ihan kiusaaksi nyt. Mä lähetän Tampereelta tämmöinen meillä on Turussa. No niin, että tällaista hienoutta täällä. Kun Turku ja Tampere on vähän tämmöinen. Kilpailevat kaupungit, joo. Kyllä. Ja toisaalta sinulla on valikoimissasi myös raitiovaunu. Joo. Ostavatko sitä sitten nimenomaan tamperelaiset? Tampereella on mennyt kanssa. Mulla oli silloin ensi alku oli vähän tarkoitus Tampereella, tai ihmiset oli saanut roosa vaunu, muistaakseni. Näin niinku kuva siitä. Ja mä tein, ja niitä meni sitten muutama siitä roosan kuvaa. Mutta turkulaiset on muutamat, mutta joku sanoo, että ei koskaan raitiovaunu. Niin, raitiovaunuhanke on Turussa hieman sellainen mielipiteitä jakava asia, että pitäisikö Turusta sellainen löytyä vai ei. On joo. Kyllä. Mitä sinä tässä huoneessa silloin lapsuudessasi teit? Mikä huone tämä oli? Keittiö? Joo, ihan keittiö, joo. Täällä asuisi mun mummo ja muffa ja äiti. Niin kuin 2 huonetta oli käytössä talvisina. Kyllä.
Ja kylmä tämä oli silloin siihen aikaan. Niin, ja nykyään sellaista vanhaa tunnelmaa tänne tuo myös se, että osittain lämmität tätä ihan takalla, jonka tuoksu tuli tuosta oveltakin heti. Niin se huomaa varmaan kun... Kyllä, ja tuo aivan semmoisen omanlaisensa mökkitunnelman tänne. Kuinka monta vuotta olet nyt näitä tehnyt jo? Kyllä se varmaan 15 vuotta on jo suurin piirtein, joo. Aina puhunut 10 vuodesta, mutta kyllä se 15 nyt jo tästä. Alkaa pikkuhiljaa täyttymään 15 vuotta. Ja raaka-aineet sinulla on myös suomalaisia sillä tavalla, että avainlippua käytät näissä tuotteissa. Tuotet kaikki puutavalla mä ostan, sanotaan melkein parasilta. Se voi joku erikoispuulaji ehkä sitten täytyy tilata jostain Lahdesta tai Lahdesta on tilattu sitten sieltä. Aivan. Tässä rakennuksessa teet maalaustyötä ja sitten se ensimmäinen vaihe, eli puun työstäminen muilla tavoin tapahtuu tuolla navetan tiloissa. Joo. Kumpi vaihe kestää enemmän? Kyllä se valmistus, sitten se hiominen, kun se ei ole hauska, mutta se on pakko tehdä, koska ihmiset aina kokeilevat, että aikuisille ja sitten ne saa kuitenkin, että hyvin hiottu. Mä tiedän, että tämä lelutyöt hiota 2-3 kertaa. Kun ensi maalataan eka kertaa, sitten taas täytyy hiota ja sitten ehkä vielä 3. kertaa. Ja sitten se on niin kuin ihan kiva pinta sen jälkeen. Se vaatii aika paljon varmasti taitavuutta. Yleisestikin tuo näiden todella hienojen lelujen tekeminen. Itse en esimerkiksi voisi ollenkaan kuvitella, että pystyisin tällaista tekemään. Niin missä olet tällaista oppinut? Onko se tekemällä vai? Tekemällä vaan. Ja silloin kun mä aloitin, joku sanoi, että ai, sulla on noin paljon kärsivällisyyttä, ei olisi ikinä uskonut. Että sinulla olisi, ja enkä itse, koska mä olin ennen semmoinen, että piti nopeasti saada valmis. Mutta nyt toisaalta kun eläkään, niin on aika sillä tavalla. Aivan. Se maalaaminen on ollenkaan tykännyt ensi alkuun, mutta nyt se on ihan kiva istua täällä maalamassa. Kuuntella radioita, telkkari auki tai joku semmoinen. Siinä pakkailet juuri. Joo. Lähdössä tuonne Pohjanmaalle. Pohjanmaalle saakka. Tuleeko sinulle paljon itsellesi tilauksia vai meneekö suurin osa joko markkinoiden tai jälleenmyyjien kautta? Kyllä se markkinoilla suurin myynti. Että jälleenmyyjillä on vähän toi hintapuoli, että sen, kun ne on omat prosentit, niin ne nousee aika korkeaksi. Niin. Hinnat, että paras on se Gullbrunna, ne myy hyvin tuotet. Joo, ja sinulla on tosiaan ympäri Suomeakin jälleenmyyntipisteitä. Löytyvät sieltä tuffanpuulelut.fi-sivustolta nämä paikat. Löytyy. Ja sieltä löytyy myös sinun yhteystietosi, jos haluaa suoraan sinulta tilata. Ja eikö se niin ollut, että pystyt tarvittaessa myös ulkomaille lähettämään? Joo, kyllä. Ainakin voi kysyä aina, jos onnistuu niin. Ja tämä on sinänsä hyvä nyt näin loppusyksystä, että monella varmasti myös nämä joululahjaideat tulevat pikkuhiljaa mietityttämään, niin meneekö jouluna paljon? Joo, kyllä jouluna on se pääosa. Kuinka monta puulelua vuodessa teet? Jos oli kirjoitus tässä, joku lehti kun haastatteli, niin oli että 2000 lelua vuodessa, mutta nyt ehkä sanotaan 1000, kun mä pikkasen jarruttanut tässä viime vuodet. Olet yrittänyt jarrutella. Joo. Eikä käynyt markkinoilla niin paljon nyt. Ja suurin osa näistä sinun puuleluistasi on jonkinlaisia kulkuvälineitä. Joo. Tulee väkisinkin mieleen se, että johtuuko se siitä, että olet varsinaisen työurasi tehnyt logistiikan puolella? Se voi olla, joo. Joku on mainittu sitä, mutta en mä sillä tavalla koskaan ajatellut sitä, mutta se on vaan. Ja sitten on niinku helpommin tehdä ehkä kulkuneuvoja tavallaan. Joo, että se on niinku, ja kyllä monet sanoo, eikö sinulla tytöllä niitä? Mä sanon, kyllä, tytöt ajaa kulkuneuvolla yhtä paljon kuin pojat nykyään. Kyllä. Aika usein saadaan sellainen kysymys, että mitä se olisi tytöllä? No sit mä olen joku nukerattaa tai vaunut on ollut. Mutta ei tänä päivänä ne lapset, ne ei oikein ymmärrä edes
lukee ratat, mitä ne on. Ai näinkö on? Joo, kerran oli mukaan markkinoilla iso rattat ja tyttö, tämmöinen 5-6-vuotias, kysyi, mitä noi on? Ja sinä kerroit. Joo. Sitten mä oon tehnyt joku Nuken taloja, mutta aika vähän, koska se on niin iso kokonaisuus, että markkinoilla pitää mukaan. Kyllä, vie paljon tilaa. Joo. Sinulla ilmeisesti jonkin verran myös tällaiset trendi-ilmiöt tai nykyajan ilmiöt näkyvät tässä puulelutuotannossa. Niin, jos halutaan tätä vihreää autoa, niin se on varmaan kaikille tuttu jo Euroopassa, että meidän kääriä silloin tuli Euroviisossa toisella tilalla. Niin, siinä on kääriän vihreä auto. Hieno ja kirkas väri. Mitä mä ymmärtämään, vaikka mä en ole siltä tavalla seurannut Barbie, mutta mä en kuullut jotain, niin uusi Barbie-elokuva on tullut. Niin siinä on siis Barbie-buumiin osuva auto myös. Joo. Ja kääriällähän oli myös tuon värisiä asusteita, oliko se tanssijoilla? Muistelisin, että oli tämänkin väristä siellä lavalla. Joo, mutta Barbie sopii oikein hyvin. Joo. No sitten on surullisen kuuluisa Turun funikulaari, eli myös jumikulaariksi sanotaan. Se on siis sellainen, joka ehkä vähemmän toimii, kun on epäkunnossa. Mutta tämä toimii niin kauan, kun kuski saa leipää. Kun ihmiset kysyvät markkinoilla, toimiko tämä? Mä sanon, niin kauan, kun kuski saa syötävää. Se on toimintavarmempi kuin tämä Turun oikea Italian tuote. Joo. Tällaisesta se siis kaikki lähtee, kun rupeat lelua tekemään, vai? Ensimmäinen vaihe, sahaminen ja tässä se alkaa jo. Ja tosiaan lähdet ihan tällaisesta perusmallisesta puusta. Joo, tää on niinku, tässä on kotimainen koivulanku. Ja siitä sitten työstämään. Joo, tästä niinku alkaa hommat. Sitten tuossa koivuanneli. Ja kotimaista koivuanneli kanssa. Eli sinulla on erilaisia puulaatuja. Joo. Suuri osa on niin tätä koivuannelia ja sitten on koivua. Jonkun verran mäntyä. Mutta... Se on aika suomalaista. Joo, se on aika suomalaista. Ja monenlaista työkalua näkyy tuolla seinällä olevan myös. Kyllä, siellä on jonkun verran. Kerroit, että puristimia ei ole koskaan tarpeeksi. Joo, niitä ei ole koskaan tarpeeksi. Niitä on jonkun verran. Eli liimauksen kuivumisen ajaksi niitä tarvitaan. Hyvä. Kuinka kauan yleensä, se on varmasti aika iso vaihtelu, kuinka kauan yhden lelun tekemiseen menee? Niin, se on todella iso, että joku pieni lelu, että se voi tehdä vaikka puolesta tunnissa pikkuauto, että kun sahataan ja porataan, mutta sitten se maalaaminen kestää 2,5 tuntia. Nyt kyllä siinä saa laskea melkein tunnin tämmöisen ihan pikkuauto. Mutta sitten se on niin kuin föri esimerkiksi, se voi olla päivä, 2, kun se niin monta työvaihetta. Niin, ja sinulla on näissä leluissa tosi paljon liikkuvia osia, eli ne on todella tehty ajatellen ja huolella. Joo, lapset haluavat liikkuvia osia. Kyllä. Markkinointi. Joo. Heti kokeilla, että eikä vaan lapset, kun vanhemmat ihmiset kanssa. Heti ne koittaa, pyörikö tällä auto? Joskus täytyy sanoa juus, kun se pyörii. Niin, se on, tai kerroit, että yleensä ihmisille tulee semmoinen onnellinen hymy, kun näkevät sinun. Aika tulee naurava heti, kun ne näkee, kun me ollaan jossain markkinoilla. Sitten on niin heti nauruna, vaikka voisi olla muuten, vaikka muuten voi olla vähän tämmöinen hapan näköinen, kun tulee, mutta sitten heti kun näkee lelut, Niin, mietin tässä, että kun nykyään työelämäkin on aika raskasta ja muutenkin elämä on mennyt hyvin paljon nettiin ja on ehkä hieman kovaakin tämä arki, niin pitäisikö olla jokaisen työpöydällä jokin tällainen lelu, joka ehkä välillä kun siihen katsoisi, niin voisi ehkä hieman stressiä vähentää. Hyvä idea, täytyy ehdottaa markkinoilta. Niin. Musta johtaa tai jollekin työpöydällä tuonne lelu. Siinä tulee aito ja autenttinen. Vähän stressi pois, kun kärrää sitä. Niin, sekin vielä. Joo. Kyllä, tässä onkin hyvä idea.
No niin, Tuffa, sinua puutyöt siellä maalausverstaalla taas kutsuvat, mutta kerrotko tähän loppuun vielä, että mistä näitä puuleluja saa? No niin, tässä on nyt lähiaikoina Turun Hansatorilta 8. ja 9. päivä joulukuuta, eli 2 päivää me ollaan siellä. Sitten taas mennään viikko sen jälkeen 15. päivä - 3. päivä joulukuuta Hansatorilla Turussa. Ja me ollaan vakiopaikka ollut 10 vuotta yli joulupaikka. Ja sitten löytyy mun kotisivusta www.tuffapuulelu.fi. Sieltä löytyy sekä sinun yhteystietosi, jos haluaa suoraan sinulta tilata, tai sitten jos haluaa jälleenmyyjien kauppoihin mennä katselemaan, niin sieltä löytyy myös nämä tiedot, ketkä sinun puuleluja myyvät. Niin löytyy, joo. Hieno juttu. Voi katsoa Facebookia ja Instagramin. Löytyvätkö ne ihan Tuffan puulelut nimellä? Joo, kyllä. Hieno juttu. Oikein tuhannesti kiitoksia, Tuffa, tästä haastattelusta ja hienon työsi ja tuotteidesi esittelystä. Niistä tosiaan tulee hyvälle mielelle. Ja toivotan oikein hyviä markkinoita tässä sinulle ja mukavia hetkiä puulelujen parissa. Joo, kiitoksia.